Varmaan suurin massa on siinä, että ne miettii, että mitäköhän meidän pitäisi siellä tehdä. Ja on tehty kokeiluja totta kai ja on moni lähtenytkin sinne, mutta ehkä se enemmän on vielä siinä, että ei olla ihan täysin niin kuin vakuuttuneita ja ei olla vielä täysin ehkä määritelty niitä rooleja. Et toki on joitain esimerkkejä, jotka on selkeästi lähtenyt, että hei, tällä kulmalla me mennään, vaikka nyt sinne Facebookiin ja sitten tehdään tätä, mutta enemmän mä näkisin, että massat on vielä semmoisessa epätietoisuuden vaiheessa, että mitä tässä pitäisi tehdä. No ne on muuttumassa. Et kyllä mä nyt näen, että asiakkaat kyllä tosi paljon on niinku lähtenyt miettimään sitä, että mitä se vuorovaikutteisuus tarkoittaa ja se erottautuminen on niin paljon vaikeampaa. Siinä toisaalta niinku yhtenä voimana myös se, että niinku tämä mainoshäly kasvaa koko ajan niin valtavasti. Niin se myös ajaa siihen, että mainostajat miettii tosi paljon nyt, että hei, miten me erottaudutaan, miten me tehdään tästä meidän jutusta relevanttia asiakkaille. Ja sitä kautta se sitten varmasti toi niinku sosiaalinen media verkko on tuonut sen myös niinku läsnä, että hei, tämän on oltava kiinnostava, tämän on oltava relevantti tai muuten tämä peli hävitään, niin se on niinku yksi semmoinen selkeä, mitä mietitään paljon. Se on varmaan, siis, ja ainakin mitä me asiakkaille sanotaan, että sehän pitää nimenomaan määritellä, että minkä roolin sinä sille kanavalle annat siinä toiminnassa. Ja siitä sitten lähdetään jumppaamaan. Että kyllähän siis hirvittävän paljonhan Facebookia käytetään ihan niin kuin mainosmediana, niin kuin mitä tahansa muutakin mainosmediaa tai muita näitä. Niin kuin, että tavallaan että ajatellaan, että hei, kohderyhmä on siellä, niin mennään kertoa sinne tätä viestiä. Mutta kyllä yhä enemmän sitten ollaan siinä, että no hei, että okei, mikä tässä meidän toiminnassa nyt olisi semmoinen kiinnostava kulma, mikä me voitaisiin sitten viedä sinne ja mihin ihmiset vois osallistua ja mihin niillä olisi kiinnostusta osallistua, niin siihen me niin ainakin yritetään asiakkaita sitten viedä. Ja kun me kerrotaan asioista, niin me kerrotaan, niin kuin, että hei, että tässä on esimerkki, että kun on lähdetty viemään asiakaspalvelu sinne tai kun on lähdetty viemään niin kuin sämpläys sinne tai kun on lähdetty viemään sitten ihan niin kuin vaikka kauppapaikka sinne, että ei ole semmoista selkeää, että ne aina ajattelisi, että sinne mennään nyt myymään tai näin, vaan enemmän sitä aina lähdetään pallottelemaan, että mikä se voisi olla. Usein kysytään, että no mikä se fanin arvo sitten on, että se on meille semmoinen kysymys, mihin me joudutaan aina vastaamaan ja sitten me ollaan aina, niin joudutaan siihenkin vastaamaan, että no se riippuu niin paljon, että miten sä hyödynnät sitä fania, toisaalta mitä niin toimintaa se ehkä sun firmassa korvaa, että vaikka se, että jos se on asiakaspalvelukanava, niin paljonko se säästää asiakaspalvelun työtä, niin sehän on sen fanin arvo tai sen kanavan arvo, mutta sitten taas jos se on vaikka sämpläyksen kanava tai että sä lanseeraat uutuuksia ja haet kommentteja ja fiiliksiä sieltä niin kuin ihmisiltä, niin silloinhan se sitten taas korvaa sitä toimintoa, mikä aikaisemmin tehtiin muissa kanavissa, että tosiaan niin kuin mittarointikin on ihan sen mukaan, että mikä se tavoite ja rooli on. Mutta toki sitten katsotaan tietenkin klikkejä tai näitä, niin kuin kuinka paljon tykätään ja kuinka paljon vaikka jaetaan tai tietysti kuinka paljon vietetään aikaa siellä sitten meidän sisältöjen parissa ja näin. Mutta erilaisiahan ne mittarit on kuin perinteisessä maailmassa kyllä. Kyllähän me ollaan jonkun verran sitä tehtykin asiakkaille, että esimerkiksi niin kuin hoidettu heidän Facebook-viestintää jonkun aikaa tai osittain ja näin. Että toki sitä nyt nähdään, että no riippuu missä roolissa se on, että mitä sinne postataan, mutta mitä lähempänä se on sitä yritysten ydintä, niin silloinhan sitä ei voi niin kuin ulkoistaa. Että jonkun verran sitä kysytään ja jonkun verran tai aika paljonhan se tyrehtyy siihen, että ei meillä ole ketään, kuka tekisi tämän. Että se on niin kuin asiakkailla se iso niin kuin ongelma oikeasti. Että yksi mitä yhdessä vaiheessa olin itsekin aivan varma, että kaikki yritykset rupeavat seuraamaan verkkokeskusteluja niin kuin säännöllisesti. Että siitä tulee sellainen jatkuva työkalu, että joka kuukausi me katsotaan, mitä meistä on keskusteltu. Ja sitten kun puhuu asiakkaiden kanssa, niin ne on usein sillä, että no olisi tosi kiva, mutta meillä ei ole kellään, että vaikka me luettaisiin ne keskustelut, niin meillä ei ole niin kuin mekanismeja tai prosesseja, että miten me reagoidaan siihen, niin se on tavallaan turhaa sitten ikään kuin lukea niitä ennen kuin meillä on se, että miten se sitten jalkautuu tässä organisaatiossa, että sillä tavalla resurssit puhuttaa tosi paljon. No sehän on vaan hyväksyttävä, eihän siinä auta mikään ja kyllähän sitten aina usein sanotaan se vanha perinteinen, että no ainahan niitä on haukuttu kahvipöydissä, että nyt se on vaan siellä julkisuudessa ja tavallaan sitten yritetään puhua siitä, että hei tämä maailma on mennyt siihen suuntaan, että kaikki on avointa ja me ei voida niinku kontrolloida ja sitten pitää vaan nimenomaan itse miettiä, että lähdetäänkö
lähdetäänkö sitten reagoimaan siihen siellä palstalla tai lähdetäänkö sitten vaikka miettimään, että hei, onko tämä yleisempikin väärä käsitys meistä, jos on vaikka tämmöinen, että mainostajan mielestä siellä puhutaan väärää tietoa heistä, niin sitten lähdetäänkö mainonnalla korjaamaan tätä väärää käsitystä ja näin, että yritetään vaan niin kuin usko tai luoda sitä uskoa siihen, että tämä maailma on nyt tämmöinen, että ei sitä voi millään kontrolloida. Ja sitten kyllähän se on ihan selkeää, mikä näkyy kaikissa kuluttajatutkimuksissa, että mistä haetaan tietoa, niin mitä nuorempi ikäpolvi on, nyt tällä hetkellä näyttää, että se kulkee 3/5 se ero, niin on se, että ne hakee niin kuin ensisijaisesti kavereilta, tuttavilta ja niin kuin muualta kuin yrityksen verkkosivuilta, eli nimenomaan vertaisilta sit sieltä verkosta sitä dataa, ja sitten vasta rupeaa tulemaan niin kuin yrityksen verkkosivut tai sanomalehdet tai mitä tahansa, että kyllähän se, kyllä se tiedostetaan, että se ostoprosessi on muuttumassa sillä tavalla, että sinne verkkoon mennään tsekkaamaan niitä arvosteluja. Toisaalta kyllä me se nähdään, että kun on paljon asiakkaita, jotka on oikeastaan sitä 2008 taantumasta saakka niin mennyt semmoisen hyvin tulosorientoituneeseen maailmaan. Ja sitten kun se digissä on tavallaan opetettu, me olemme itse opettaneet heille alusta saakka, että tämä on tosi mitattava, että sä tiedät heti mikä toimii, niin sitten se on mennyt vähän semmoiseksi osittain, että tiedät, että sitä digiä arvioidaan todella kriittisesti, että jos se ei toimikaan heti sillä sekunnilla, vaikka sitten edelleenkään ne telkkarit ja printit ja ne kukaan ei pysty sanoa, että mikä niissä toimii ja mikä niissä ei, ja niihin laitetaan kuitenkin enemmän rahaa. Eli tavallaan se, että välillä kyllä tulee se, että asiakkaat saattaa sanoa, että hei, että varsinkin ne, joilla ei ole verkkokauppaa, eli sä et oikeasti pysty träkkäämään sitä koko polkua sinne ostoon saakka, sinne myyntiin saakka. Niin tulee sitten se, että hei, että nyt me on pistetty tänne digimediaan näin ja näin paljon rahaa, että ei me nyt kuitenkaan ehkä, että ollaanko me nyt saatu sitä myyntiä sitten kuitenkaan, ja sitä helpommin kyseenalaistetaan kyllä edelleen sitä sen roolia kuin vaikka sen printtimedian roolia siinä myynnin tuonnissa. Ja sillä tavalla ei ehkä nähdä, että vähän siinä on ehkä se semmoinen suppea katsontokanta, että siinä digissä sen homman pitäisi tapahtua heti ja näkyy heti, ja sitten muille annetaan sitä aikaa, ja sitten ei ehkä ajatella, vähän eri tavalla ajatellaan kyllä siitä digistä. No siis kyllä varmaan kaikkien toimistojen rooli on tässä koko ajan murroksessa, ja varmaan haetaan niitä paikkoja, että mitä kukakin tekee. Ja varmasti se tarkoittaa ainakin, ja yritysten sisällä samalla tavalla se tarkoittaa sitä, että se aito integroituminen on ihan väistämätöntä. Että nyt ei voida enää ajatella, että no nämä tekee meidän nettisivuja ja nämä tekee meidän Facebookia ja nämä sitten ostaa nämä ostetut mediat, koska tavallaan se kaikenhan pitäisi näkyä niillä kaikilla kanavilla, mitä se yritys haluaa nostaa. Että se, mitä me itse esimerkiksi nyt tehdään asiakkaiden kanssa paljon, niin on se, on mennytkin siihen, että me ei ajatella niitä kampanjoita, että no meillä on nyt 4 kampanjaa vuodessa, vaan meillä voi olla ne 4 nostoa vuodessa, mutta silti meidän pitää ajatella koko ajan, että no mitä meillä on jatkuvasti siellä meidän omilla sivuilla ja omissa yhteisöissä, ja mitä me nostetaan meidän jonnekin, jos meillä on sisältöyhteistyötä jossakin, on paljon semmoista jatkuvaa tekemistä, paljon enemmän mitä ennen yritysten markkinoinnilla on ollut, että nehän on ennen ollut siinä, että no niin, kampanja lähti ja seuraava, ja näin, että ei ole tarvinnutkaan niin paljon optimoida ja katsoa taaksepäin ja tehdä jatkuvasti, niin se on ollut aika iso muutos, että nyt koko ajan pitää pystyä jotain tuottamaan sinne vaikka omille verkkosivuille, eihän ne voi olla siellä staattisena koko ajan. Ja sitten toisaalta se, että myös niiden on oltava synkronissa niiden eri kanavien, koska muutenhan sitten kuluttaja, eihän me tiedetä mistä se lähtee sitä, että jos jonkun impulssin saa, niin se on muuttanut sitä meidänkin näkökulmasta, että selkeästi tiedettävä enemmän kaikista kanavista ja sitten mietitään kokonaisuutena sitä. Ja toki myös se, että kyllähän asiakkuusmarkkinoinnin rooli on kasvanut ja varmaan tulee kasvamaan tämän digin myötä, kun se on niin paljon helpompaa olla niihin kontaktissa ja jopa kohdentaa vähän ja räätälöidä niitä viestejä ja näin, niin sehän tulee kanssa, että ostetun median rooli kuitenkin sitten pienenee varmasti tässä pikkuhiljaa.